No Joo. niin, kuule, nyt nauhoittaa ja toivotaan, että nauhoittaa, koska nyt me löydettiin meidän ongelma. Meidän tietokone on rikki, siis mun tietokone on rikki. Täällä on, kuulkaa, 4 eri ainakin piuhaa, mihin voi laittaa näitä himmetin johtoja, näitä näin. Niin nää on, aina siis ei, siis siitä se johtuu. Kuule, nyt me taas istuttiin tässä. Nyt ihan väärin paikkoihin niitä piuhoja. Piuhat on vähän löysällä. Hei, nyt aletaan heti puhumaan, koska nyt meillä on niin paljon asiaa. Ensinnäkin mun pitäisi sanoa sulle, että mä oikeasti aamulla avasin telkkarin. Ja sit mä näin, kun se Daniel siellä niin suloisesti sillä, että meille on syntynyt tänä aamuna suloinen pikkuprinsessa. Ja mun pitäisi tulla kyyneleet silmiin, kun se oli niin sulonen. Siis se Daniel jotenkin, kun se on niin hellyttävä, kun se on niin tavallinen ja semmonen niinku. Ja sit se siellä ihan punastellen ja vaikeena ei tiennyt oikein, miten se tänne sitten. Se tietää, että koko Ruotsi on odottanut tätä ja se on niin sulonen. Kauhean nopeasti meni toi Victoria raskausaika. No kun sä oot siellä, niin sä et näe ollenkaan ikinä, kun se maha kasvaa. Jotenkin kuule ihan, tuntuu, että just ilmoitettiin, että hän on raskaana ja nyt tulla tupsahti vauva. Vähän samalla kuin kävi Beyoncé-vauvan kanssa. Ilmoitettiin ja seuraava päivä jo syntyi. Näin niin kuin tämmöisillä staroilla näköjään näitä lapsia syntyy. Mutta arvaa sitten taas, mun mielestä Jessica Simpson on ollut ikuisuuden jo raskaana. Että miten se nyt on? Mun mielestä se on sitten taas ollut ikuisuuden. Beyoncé mun mielestä saikin aika nopeasti sit siihen suhteutettuna siihen, että milloin se kerrottiin. Mutta mun mielestä tuntuu, että ehkä se johtuu siitä, että Jessica on niin, se on niin raskaana ollut jo pitkään. Että se on näyttänyt jo 5 kuukautta sitten siltä, että se voisi just kohta synnyttää. Niin sen takia musta tuntuu, että se on ollut ikuisuuden raskaana. Onko se ollut sitten vähän pyöreämpi niin kuin 5 vuotta? Ja hei, Sienna Miller saa kohta lapsia. Nyt kaikki saa lapsia. Tää on ihan uskomatonta. Ja kuule, tää elämä menee. Ihmiset saa lapsia ja ihmiset eroo ja ihmisiä kuulee. Kyllä sanoisin, että sillä se menee. Martina Aitolehti on uudestaan raskaana, että täällä Suomen kuulumisia. Siitäkin on, joo. Joo, täällä. Hei, ja kohta alkaa Viidakon tähtöset. Siitä me ruvetaan puhua. Sitten tulee jotain aivan uskomatonta. Mä ootan innolla täällä, että mä pääsen seuraamaan sitä. Ja toivon, että siellä on paljon konflikteja naisten välillä. Mä luulen, että siellä on aika, jos jonkin muista, kissatappelu. Niin siis ihan varmasti. Jos se ei ole, niin mä oon todella yllättynyt. Joo, ja mä tiedän jo, en viitti ihan nimeltä sanoa, tiedän jo ehkä, ketä siellä on ehkä toistensa purkuissa kiinni, mutta sitä innolla odottelemme sitten. Apua! Siis se oli niin apua, siis mä en voi tätä kyllä kertoa, mutta kerron nyt kuitenkin. Niin yksi siis mun kaveri oli vaan siis, en voi kyllä kertoa, koska tää loukkaa niitä kaikkia muita. Mutta siis sanoi, että yksi niistä oli ehdottomasti fiksuin, en mä voi sanoa kukaan, mutta se oli kaikista yllättävin valinta ehkä niistä, ketä oli fiksuin. Okay. No? Henna. Mikä oli kyllä suuri yllätys. Hyvä, että sanoit tämän vaan mulle. Ihan vaan. En kenelläkään muulle. Ketään tämän teiltä muilta salassa. Hei, siis okei, nyt meidän täytyy pahoitella sitä meidän viime New Yorkin reissun juttua, koska se oli säyskatastrofi. Siis se koko päivä oli jotain aivan hirveätä. Se alkoi siitä tutkasta ja se ei mennyt pyöriin. Me väsättiin sitäkin varmaan 2 tuntia. Ja sitten ainoa, mitä me saatiin nauhalle, oli New Yorkin sää. Ja että Patri on ollut kipeänä kotona. Ja siitä lähti tämä koko tämä helvetti valloilleen. Mä lähdin New Yorkista Losiin päin. Mulla oli suora lento siis ja mä tein 2 päivää matkaa Los Angelesiin. Ja olin Minneapolisi jossain kuppasessa lentokentän hotellissa yötä. Ja mä olin niin raivoissani ja näin. Ja sitten mä tulin takaisin, kun pääsin vihdoin Losiin, soitin Katrille. Et usko, että kuinka pitkä matka mulla oli tuon meidän tutkapuhelun jälkeen, että mä lähdin siitä samalta istumaltani lentokentälle ja saavuin sitten vasta 2 päivän päästä kotiin. Että se oli ihan järkyttävää, mutta mä vaan nauroin sulle, koska mä vaan sanoin, että mä oon 1 000 000 kertaa kokenut tuon saman jutun. Ei ole kiva. Mutta nyt sille voi nauraa jo. Niinpä, just niin. No hei, mut katos kun sit niin, tosiaan me puhuttiin silloin muun muassa esimerkiksi Super Bowlista, siis me voidaanko lyhyesti kerrata vaan mitä me silloin puhuttiin. Jatketaan kohta Idolsilla ja Voicella kaikella, mut Super Bowlista ja Madonnan esiintymisestä, että se on sellainen teinipoppari, että sen pitäisi oikeasti olla arvonsa mukaisesti esiintyä paljon arvokkaammin nykyään, eikä tarvi mennä enää kyykkyyn jossain mikrosortseissa. Niin mä vähän sama, just siitä puhuttiin, että se on kumminkin sen verran jäkempi ja kaikki arvostaa sitä, niin jotenkin ei pitäisi
Okei, pitäähän sitä mennä vähän musiikin mukaan kumminkin, että mikä nyt on pop ja mikä on in ja mikä on tällaisen näin, mutta kyllä löytäisi niin kuin vähän sen, semmoisen jonkun oman paikkansa, että kun on niin paljon teinipoppareita, että... Ei niiden kanssa voi enää kilpailla. Sitten on Lady Gagat ja Katy Perryt ja näet, niin ne on jo niinku, ne on sen ikäisiä, että niiden pitää tehdä tota, mutta ei Madonna enää tarvii. Sitten tuossa on vähän sekin, niin kuin, että kun Madonnalla on ollut kumminkin aina se oma tyylinsä ja siitähän nämä kaikki teinipopparit ottanut vähän mallia, niin se voisi taas viedä sitä juttua vähän johonkin uuteen uskoon. Niinpä, just sitä. Ja mun mielestä arvokkuus just siinä, että siinä muutamissa biiseissä oli hieno, mutta just se Samarin musicissa niin se yrittää se. Se ei pääse edes kunnolla nämä kyykkyjä, se oli niin nolon näköistä, että mä en kestä. Mä en aio kyllä varmaan sitä mennä kattoon täällä enää, kun mun mielestä se Jätkäsaari oli silloin niin upea, että ei... Mut, ei ei mun enää tarvi. Se oli kyllä mahtava. No mut hei, ja sit sä katsoit tota TV:stä sitä tota Grammy Awardsia, niin tota sä sitä halusit sanoa sit Katy Perrystä jotain. Sen sinisestä tukasta. Siitäkin on jo aikaa nyt, kun mä seuraan, mitäköhän me ollaan pölistö. Sä sanoit vaan, että sä et tykkää siitä, että sä oot yrittää kopioida Lady Gagaa. Mä tässä muistutan sua. En mä tiedä, musta niin mun mielestä siinä oli vähän jotenkin sellaista samantyyppistä, niinku... Vähän, en mä tiedä, kun silläkin on ollut kumminkin siellä omat kiva tyyli ja näin, ja sit se jotenkin mun mielestä meni vähän semmoiseen Lady Gaga-maiseen niin. Ja näin. Ja... Se sininen tukkali. Ja mä oon vähän muut niin kuin sitä Lady Gagan sellaista niin kuin yliampuvuutta ja näin. Mä kyllä tykkään sen musiikista, mutta tota niin... Se on vähän niin kuin mennyt. Vähän jotain uutta, ei niin kuin, se on, mun mielestä se on kaiken se on tehnyt, niin kuin kaikki maailma on asunut sen päällä ja se on yrittänyt, tai tekeekin, mutta siis en tiedä, tää on vähän tämmönen niin kuin, että... Että miten päin tähän nyt ottaisi kantaa niin, sitten, mutta siis hirveästi tykkään musiikista, mutta jotenkin mua on ruvennut vähän niin kuin jopa ärsyttää. Mua on kans, mä en enää jaksa sitä niitä sen asuja yhtään, musta se on niinku, niin. se oli hieno juttu vähän aikaa, mutta nyt, jotain, niin kuin nyt se voisi olla ihan vaan tavallinen, niin sekin olisi jo kiinnostavampaa kuin se, että se yrittää niin. Väkisin aina jotain niin kuin erikoista, kun se on jo niin erikoinen aina, että sä et voi enää olla yhtään erikoisempi. Okei, no mut hei, nyt mennään Suomen asioihin, koska tota, meidän pitää puhua vielä Voicesta ja Putouksesta ja kaikesta, ja sit mun pitää mennä kirjoittaa kauhean määrä juttuja prinsessasta, pikku prinsessasta, mä olin niin iloinen, että se oli nimenomaan prinsessa, koska mietti, kun silloin kaikille on ihania mekkoja kohta päälle ja meidän kestä. Niin. Mutta... Kuka sulla on siellä? Jukset loistaa. Aasina. Täällä. Hei, arvaa mitä. Kato, Tiana on ykkönen, ihan siis 35% saanut äänistä meidän nettikyselyssä ja Torsten kakkosena. Ja arvaa mitä Diandra sanoi mulle eilen, kun mä olin kaikkia niitä tapaamassa, niin taidostyyppejä. Et mä oon niin suuri tutkafani, mä en kestä, mä aina katon tutkaa. Ja sit mä sanoin, että... Samassa teatterissa. Niin, se kertoi, se kertoi. Joo. Kun se sanoi, että mä en kestä, mä enää kerran Saulin jossain ja Se on ihana tyttö. Se on niin ihana. Siis mä olin siis mutkaisessa mukaan, mä olin niinku juontamassa siellä, että mä en ollut itse laulamassa. Ja tääkin pitää hyvin selventää kaikille, että minähän en laula. Tai meidän piti laulaa siellä, niin kuin sit laulettiin kuoros yhdessä kaikki ja mä sit liikutin suuta, mutta joo, se on semmoinen joulunäytelmä. Joo, se kertoi joku musikaali. Mä ajattelin, hetken, onko Sauli ollut musikaalissa? Okei, no mut hei, nää on loistavat tyypit ja tää on mielenkiintoiseksi menee, koska 5 tyyppiä lähtee tota sunnuntaina. Ja nyt onkin vaikeeta sanoa, että ketkä sieltä lähtee, koska eilen kun mä ne kuulin taas, niin mä olin taas vähän eri mieltä muutamista tyypeistä. Esimerkiksi Johannasta, josta mä oon tähän mennessä tykännyt, niin se ei niinku liveenä oikeastaan vakuuttanut mua ollenkaan. Sama oli Alek, ei siis, se oli ihan kauheeta, kun mä menin, tiiäksä, istuin sen vierään ja... No niin, Alek, että miten sulla meni se niin silloin sunnuntaina ihan penkin alle? Sitten se katsoo mua sillä, menikö se penkin alle? Sitten mä oon ihan sillä apua, apua. Sitten mä ihan sillä että ei, no en mä nyt tiedä sillä niin kuin, että siihen nähdä, mitä sä oot aikaisemmin vetänyt. Sitten mä mietin vaan tyypeen, niin kuin, että miten ei niin kuin itse tajua, jos joku menee niin kuin huonosti. Se oli aivan, siis se oli ihan niin kuin... Ei sillä ei ollut käsitystäkään. Ja mä mietin, että eikö kukaan ole sille sanonut, ei kukaan kaveri tai, niin kuin, tai edes itse kuunteli se, niin kuin, että nyt ei mennyt kyllä ihan putkeen. Ihan putkeen, niin. Se on hirveetä. Mä katsoin sen kanssa tästä. Me ei pysty, tiedätkö, vähän menee, niin kuin, kun lähtee menee niin kuin epävireisesti ja sitten ei mene yhtään hyvin, niin mä en niin kuin pystynyt katsoa, että kun se ei enää kivaa, kaunista kuunneltavaa. Justi. Totta kai siinä on se jännitys ja näin, mutta se, että kun me valitaan Suomestakin...
siellä on ollut paljon osanottajia tähän koko idolsiin. Mm. Mun mielestä jos on jäljellä enää 15, niin siellä ei voi tulla ihan hirveästi tällä. Tai voi tietenkin, nehän ei ole kukaan varma ammattilaislauleja ja näin. Ja siihen etsitäänkin tähteä, ketä ruvetaan sitten niinku kehittää sitä eteenpäin ja näin. Mutta kumminkin, välillä tulee sellainen, jolla nyt kun katsoin noita 15, että siellä on joukossa kyllä sellaisia, että mä ihmettelen, että miten voi olla jatkia. No joo, mutta siis no se Aleko mun mielestä just sellainen, kun se olisi niin täydellinen poppari, hyvän näköinen ja ihan, se on tosi mukava ja ne filkkusilmä ja kaikki, siinä on niin, kuin niin täydellinen paketti, mutta kun se osaisi vaan laulaa. Voi perkule, kun mä, niin kuin, mä eilenkin oikein toivoin, että yes, please, oikein räjäytä pankkia. Ei. Ai. Mä oon niin, voi, se, kun ei voi, niin kuin, ei voi itse päättää, kun ei voi valita, että toi laulaa hyvin. Jos siinä oli semmoinen tyttö tota, niin noissa Hollywood-viikoilla, niin sitä no, joutuu niin kauan siihen odottaa ja jonottaa, että ne pääsee esiintymään, koska niitä on kumminkin aika monta siellä vielä. Se ei niin kuin ole pöker, tai siis tota, niin, sitä rupesi huimaan kaikkeen, sehän tippui sieltä lavalta ja kaikkea kaatui sinne kuule. Ja, no kun mä en nähnyt sitä jaksoa loppuun, mutta mä näin sen, kun siinä näytettiin puolet ajasta sitä tyyppiä, joka oli vaan kipeänä. No kuka mulle nyt soittaa? Kiva, kun puhelin soi. Apua, nyt on vieras numero. Nyt täytyy vastata, laitetaan vähäksi aikaa poikki. Nyt mä vastasin. Noniin, nyt jatkuu. Hei, sitä mä vaan meinasin sanoa siitä vielä sitä, odota. Alek, ei kun siis niin. Niin, siis niistä tyypeistä, että siis... Niin, American Idolista, että siis kun se tyyppi olisi viimeksi kipeänä se yksi tyyppi, ja se ei ollut mun mielestä edes millään tavalla kiinnostava tyyppi, niin minkä takia sille uhrattiin puoli tuntia siitä jaksosta? Aivan järjetöntä, siis tärkeimmät asiat, niin kuin vaiheet, Hollywood-viikonloppu, nyt niin kuin pitää katsoa, että kukaan niistä on hyvä, kuka ei. Sitten sehän näyttää, mä oon valittanut, että Suomen Idol siis näytetään ihan turhuuksia, niin siinä ne vasta turhuuksia näytettiinkin. Niin näytetään. Jotain niin kuin halutaan aina joku tarina. Siellähän ne ylipäätään ne tyypit, jotka pääsee finaaleihin, ne on semmoisia, joilla aina kaikilla on joku tarina. Siis sehän on niin, siis kaikkihan siellä on niin hyviä laulajia, että sinne halutaan nimenomaan sitten tollaisia. Mut hei, mun pitää sanoa, siellä on mun mielestä yksi tosi hyvä tyyppi, semmonen Lauren Gray. Joo. Mm. Mä tykkään kanssa, ihan huippu. Se on ihan huippu. Mut me emme jatkaa niistä myöhemmin, koska mä en tiedä niistä tarpeeksi. Mulle tuli taas tämmönen kauhea puheripuli ja nyt se... Joo, ja mä oon täällä ihan jo silleen toinen jalka. Mä en sano haudessa, mut pedissä. Apua. Hei, mutta nyt noista idols-tyypeistä mun on sanottava vielä se, että mä toivon, että siellä on Heikki jatkossa siis. Ja sit mä toivon, että siis erityisesti mitä mä toivon. Ja sitten Sini, vaikkakin mun täytyy sanoa sit Sinistä, että se on tosi epävarma. Siis se oli eilenkin se katto vaan lattiaa koko ajan ja sit se vaan sillä epämääräisesti hihitteli sit, kun se ei oikein tiennyt, mitä sen pitäisi tehdä. Se on tosi tosi epävarma. Sama se Susanna, jotka on molemmat niin hyviä laulajia, että nyt pitäisi tässä vaiheessa jo tulla se starajuttu esiin. Niin, se on semmoinen lavakarisma. Niin. Et niinku Arthur oli hyvä, mistä mä en tykännyt tähän asti, mutta se osaa ottaa sen lavan ja niinku yleisön. Niin on. Mm. Onko sulla jotain suosikkia siellä? No ei oo oikein nyt mitään sellaista erityistä. Mm. Ei sieltä nyt ehkä vielä, se Diandra on hyvä laulaa. No niin, no se on, ja sit kun mä tiedän, totta kai mä sitä kannatan ja näin, ja toivonkin pärjää, mut se on jotenkin sellainen, että mä tiedän, ja niinku jotenkin tietää, että se osaa laulaa. Niin, siis sitä just, ja sit se on luotto, joka kerta. Mä niinku laitan sen heti jo, niinku, että finaalissa on se ja sitten joku toinen, niin, mutta niin. Siis mä yritän sieltä hahmottaa, että kuka olisi niinku toinen, niin tiedätkö se sellainen. Kun sitä se Torstenkin, niin en mä nyt ole ihan varma siitä, kun se on sellainen, sillä on hirveästi faneja jostain syystä, mutta niin. Niinku, on se hyvä, mut, ja sillä on sellainen pilke silmäkulmassa, ehkä se on just se tärkeä, mitä ihmiset... Se on vielä nuori, ja sit varmaan kuule kehkeytyy sellainen karismaattinen, niinku, ja sillä on sellainen lavaesiintyminen, ja mä tykkäsin siitä sen takia, että sillä on niinku sana hallussa, ja se jännitä. Se on totta, se on aika hauska. Ja noin hyvin niinku sana hallussa. Niin mitä se on vaikka 5 vuoden päästä? Niin, nimenomaan. Niin. Mut sit siellä on ihan hirveä määrä sellaisia tyyppejä, joita ei niinku muista. Sit se Petrikin, se ei jää niinku mieleen, vaikka se oli viimeksikin hyvä. Mä tykkäsin siitä eilen livenä. Mutta mä en oo tykännyt sit niin paljon niinku niissä suorissa lähetyksissä. Mutta
se ei jää ikinä mun mieleen. Sitten sieltä ei jää ikinä se Tiina, se pieni tyttö mieleen, vaikka se on hyvä lavaesiintyjä. Ei jää se Emel oikein. Eikä se Iina, mä unohdan sen Iinan aina, sen punatukkasen, niin se on aina huono, jos sä unohdat ne ihmiset. Kun kuka sen nimi oli se tyttö, joka on vissiin kanssa jostain Oulusta, jos mulla on täällä tussit kädessä. Niin, niin joka lauloi sitä Adeleen biisiä. Niina. Niina. Niina on ihan mieletön. Se on mieletön, mutta kun siihen saisi jonkun semmoisen niinku, tiedätkö, en tiedä. Mikko, mun ystävä Mikko, meidän vanha viihdetoimittaja Mikko on tuolla, se tuli yllättää mut tuolta, jumankekka. Voit sä tulla Mikko moikkaan tänne näin? Ei. Toi on meidän entinen missitoimittaja. Se aina tykkää tästä, kun mä kerron tän. Hei, okei, okay, no mutta joo. Mutta hei, sitten ensi viikolla jatketaan, puidaan niitä enemmän. Mutta nyt me tehdään kyllä ihan toinen pätkä Putouksesta ja Satuhäistä ja Voisesta, koska nyt on niin paljon jo pätkää kuulen, niin nyt okay, ihan no niin. Poikkea tehdään. Se tulee julki varmaan sitten vasta huomenna, koska nyt joo. Kuulkaa kaikki prinsessin jutut. No niin, hyvä. Näihin kuvia tunnelmiin. Nimenomaan, no niin. Moi. No niin, moi.